Tervetuloa seuraamaan Kiinteistöalan viikkokatsausta. Minä olen Kaisu Terkki. Ja minä olen edelleen Timo Tossavainen. Rakentamisilmoituksia koskeva poikkeusmenettely päättyy. Rakennustyön tilaajan, esimerkiksi asunto- ja kiinteistöyhtiön, on ilmoitettava urakkatiedot Verohallinnolle joka kuukausi. Rakentamisilmoituksen tietoja ei voi ilmoittaa enää puutteellisesti tammikuulta. Kevennetty menettely oli voimassa heinäkuussa voimaan astuneen ilmoitusvelvollisuuden alkuvaiheessa. Tammikuun tiedot rakennusurakoista ja rakennustyömaalla työskentelevistä työntekijöistä on ilmoitettava Verohallintoon viimeistään 5. maaliskuuta. Korjaushanke haltuun kiertueen kevään viimeiset tilaisuudet pidetään Turussa ja Kajaanissa. Kiinteistöliiton ja jäsenyhdistysten järjestämät korjaushanke haltuun kiertuetilaisuudet pidetään 25. helmikuuta Turussa ja 10. maaliskuuta Kajaanissa. Iltapäivällä pidetään seminaari ammatti-isännöitsijöille ja taloyhtiöiden hallituksille koulutusilta. Kiinteistölehden nettisivut uudistuivat. Suomen Kiinteistölehden nettisivut ovat uudistuneet. Tuttujen uutisten lisäksi blogikirjoitukset nousivat entistä suurempaan rooliin. Myös blogikirjoittajien määrä nousee. Uudet sivut ovat myös responsiiviset, joten sivujen lukeminen on entistä helpompaa myös mobiililaitteella. Alkavalla viikolla ilmestyy 2 korjaushankkeisiin liittyvää uutuutta. Tulossa on hyödyllinen opas sekä mielenkiintoinen Kiinteistöliiton ohje. Kannattaa siis seurata taloyhtiö.netin ja Kiinteistölehden uutissivuja netissä.